esimerkki tehtävä Coulombin lain soveltamisesta. Kuvassa näkyy kolme varausta ja kuvaan on merkitty varauksen suuruudet ja niiden väliset etäisyydet. Ja tehtävänä laskea B-varaukseen kohdistuva sähköinen voima. Kootaan tehtävän suureet ja muutetaan SI yksiköiksi, eli usein varaukset ilmoitetaan etuliitteiden avulla ja Coulombin lakia kun sovelletaan, niin ne kannattaa muuttaa 10 potenssimuotoon. Samoin etäisyydet, jotka tässä tehtävässä on senttimetrejä, ne kannattaa muuttaa metreiksi, niin näin saadaan suoraan oikeat yksiköt, kun suureet sijoitetaan Coulombin lakiin. Ja Coulombin lain mukaan varaukseen kohdistuva voima voidaan laskea varausten tulona varaus A kertaa varaus B jaettuna näiden varausten välisen etäisyyden neliöllä sekä kerrottuna Coulombin vakiolla, joka löytyy taulukkokirjasta ja sen arvo 8,9 kertaa 10 potenssiin 9 newton kertaa metri toiseen jaettuna Coulombi toisella. Kun on useita varauksia, niin voidaan tarkastella pareittain varausten väliset voimat. Ja nyt kun tarkastelussa on nimenomaan varaus B, niin sovelletaan Coulombin lakia siten, että tarkastellaan, minkälaisen voiman varaus A kohdistaa varaukseen B ja lasketaan sen suuruus. Sen jälkeen lasketaan, kuinka suuren voiman varaus C kohdistaa varaukseen B ja lopputuloksena lasketaan näiden yhteisvaikutus. Eli Coulombin lakia usein sovelletaan siten, että kun varaukset kerrotaan keskenään, niin käytetään itseissä arvomerkkiä, eli ei oteta huomioon varausten etumerkkiä varsinaisessa laskussa, vaan voiman suunta päätellään varausten merkkien perusteella. Eli tässä tapauksessa, kun tarkastellaan A-varauksen B-varaukseen kohdistamaa voimaa, niin molemmat varaukset on positiivisia, joten niiden välillä on hylkivä voima, jolloin voiman suunta FAB on kuvan mukainen. Toinen varaus C kohdistaa myös B-voiman, mutta nyt kun varaukset on erimerkkiset, niin näiden välillä on vetävä voima. Ja nyt se lopullinen voima on näiden kahden vektorin vektorisumma, voima F, ja nyt tämän laskeminen edellyttää sitä, että me selvitetään, mikä on voiman FAP-suuruus Coulombilaista ja samoin voiman FCP-suuruus. Ja tehdään se. Eli ensin lasketaan Coulombilain perusteella A-varauksen kohdistama voima B-varaukseen ja itseisarvomerkkiä. Sisällä on varausten suuruudet, Coulombin vakio ja jakajana etäisyyden neliö ja etäisyys on metrein. Vastaukseksi saadaan 32,46 newtonia. Samalla tavalla voidaan laskea C-varauksen kohdistama voima B-varaukseen. Täällä kans varausten itseisarvot kerrotaan keskenään. Coulombin vakio ja jakajana on varausten välinen etäisyys metreinä. Ja tässä tapauksessa saadaan voiman arvoksi 43,56 newtonia. Ja niin kuin todettu, lopullinen vastaus on näiden kahden vektorin summa ja sen suuruus saadaan laskettua Pythagoran lauseen avulla. Vastaukseksi tulee 54,28 newtonia. Kun vektoreista on kysymys, niin tämä ei ole vielä lopullinen tulos, vaan aina myöskin täytyy ilmoittaa suunta. Se useimmiten voidaan ilmoittaa kahden vektorin välisenä kulmana, eli vaakasuoran vektorin ja tämän summavektorin välinen kulma alfa merkitään kuvaan. Ja alfan suuruus saadaan esimerkiksi tangentin avulla vastaisen suhde viereiseen on tangentti alfa ja alfa kulmaksi saadaan